Tarkka noussi heti. Maltilla Ossi, maltilla. Rennosti vaan siitä pitkään suoraan. Vasenta suoraan. Oikein mukaan. Ja vielä oikea alapukku suoraan leukaan välissä. Vasen eteen. Sitten kun se tulee lyö vastaan, niin se on siinä alakin alapuolella. Oikein mukaan sitä täytyy lähteä tykit liikusta oikein. Kädet vaan ylhäälle mitään. Pitää kuivota vähän. Ja heittämällä vaan se oikein sit rinnalta ja kädet pysyy siinä edessä. Terävä vasen ja heti oikein perään. Vasenta. Oikein joo. Kädet ylhäällä, tippaat vartaloin. Pidä pitkällä itsesi. Ossi suoraan. Oikein rinnat vastaan, kun se lähtee tulemaan. Kädet ylhäällä vaan. Kädet pysyy hyvin siinä. Blokkaat käsillä. Ja oikein perässä yllättäen. Terävä vasen. Vasen oikein. Terävästi vaan. Terävästi vaan. Duuniin vaan, et ala seisomaan. Vastaasin oikein alkuun, kun se tulee. Vähän liikkeessä. Just noin. Ottelu voittaa terveyden ensimmäinen. Antti Seppälä, Tampere, Turku, Seudun.